Nalle, Titi-tallusta. Mennään kaikki katsomaan Titi-maailmaan. Nalle perhe tässä on, Nalle perhe vallaton. Talossansa asuilee, hunajaista elämästä maistelee. Nalle perhe tässä on, Nalle perhe vallaton. Talossansa asuilee, hunajaista elämästä maistelee. Terve! Tänään me tutustutaan teatterimaailmaan. Siellä on teatterissa vaikka mitä olioita, haltioita, vaikka sammakoita. Ja sen mä tiedän, että meidän teatterissa on tänään ainakin semmoinen herra kuin Linnan ritari. Mutta hei, sieltä onkin tulossa meidän teatterivieraat. Käykää istumaan. Terve! Oliko kiva tulla teatteriin? Oli. Teatteri, onko se teille tuttu paikka? Joo. Oletteko te käynyt teattereissa? Joo. Ihan tosi. No minkälaisissa teattereissa te olette käyneet? Oliko se oikein iso teatteri vai oliko se tämmöinen nukketeatteri? Oli iso teatteri. Siellä oli ihan oikeat näyttelijät. Niin. Mm-hmm. No Emilia, ootko sä käynyt teatterissa? Joo. Mitä sä olet nähnyt? No, mä oon nähnyt ton Pinokkio. Pinokkio. Oliko se ihan semmoinen iso teatteri, missä ihmiset näytteli? Se oli semmonen jonkun näin leveä rakennus ja jotenkin tän korkea. Joo. Oliko semmoisia vaikka marionettinukkeja? Liikuteltiinko niitä naruista? Ne oli ihan oikeita ihmisiä. Ai jaha. Mitä teatteria Mimmi sä oot käynyt katsomaan? Nallepuhi. Nallepuhia. No mitäs, onko Lotta ja Minttu käynyt teatterissa? Joo. Ja Mitäs te olette käynyt katsomassa? en mä tiedä. Muistaako Minttu, mitä siellä teatterissa? Mikä? Nallepuhi. Nallepuhi. Oliko se iso teatteri? Oliko? Joo. No sitten teillä on kaikilla tuttuja vähän, mitä siellä teatterissa tapahtuu ja kuinka siellä ollaan. Saako siellä muuten katsomossa metelöidä, kun siellä teatterissa tapahtuu sitten näyttämöllä? Ei. Ei. Nyt me voitaisiin tehdä meidän omaa teatteria, leikkiä vaikka semmoista teatterijuttua kuin Linnan ritarit. Ja tietenkin siellä linnassa on myös Linnan neitoja. Vanhassa linnassa musiikki soi, rytmien tahdissa tanssia voi. Äänet nuo kaukaiset käytävät kiviset, ritarit näin tanssittaa. Äänet nuo kaukaiset käytävät kiviset, vievät sua muistojen taa. Neidot nuo asuissaan niailevat, ritarit vieressä kumartavat. Äänet nuo kaukaiset käytävät kiviset, ritarit näin tanssittaa. Äänet nuo kaukaiset käytävät kiviset, vievät sua muistojen taa. Linnantään pihalla kummittelee, vanha tuo tarina näin kertoilee. Äänet nuo kaukaiset käytävät kiviset, ritarit näin tanssittaa. Äänet nuo kaukaiset käytävät kiviset, vievät sua muistojen taa. Meillä on täällä Nalletalossa ihan oma teatteri, käsiteatteri.
Ja nyt mullakin on tässä tämmönen ihan pieni titin alle käsinukke. Ja arvatkaas mitä me nyt sitten aletaan tehdä. Kuka arvaa? Titin alle käsinukkeen. Niin voisi tehdä titin alle käsinukkeja, mutta tuo isän alle ja isoisän allekin on tullut katsomaan, niin me voidaan tehdä ihan omat. Mulla on tässä pieni titin alle, mutta te voitte tehdä vaikka, siellä voisi olla vaikka prinsessakäsinukkia tai sammakkokäsinukkia tai ihan mitä vaan. Ja nyt meillä on tällaiset jokaisella tää huopakangasta. Ja sitten tietenkin on lanka ja sitten neula. Ootteko te ennen ommellut? Joo. Onko se helppoa? Ei. No ei se ole kyllä niin helppoa, mutta autetaan sitten, mäkin voin auttaa toisia. Eli nyt meidän pitää saada ensin, kun meillä on tässä 2 tämmöistä kangasta näin. Niin ne kankaat liittäkää ihan tarkkaa yhteen. Näin. Ja sitten me ensin ommellaan ne kankaat kiinni, mutta ommellaanko ne täältä ihan alhaalta? Ei, koska sinne pitää sitten mahtua meidänkin käsi sisälle. Ja sitten vaan ompelemaan kaikki. Mä panen näin. Tosi. Joo. Ei kovin reunaan kannata, ettei se huopakangas sitten repeydy, kun sinne laittaa oman käden. No nyt meillä on nämä meidän käsinuket ommeltu. Hienosti menee täällä ja seuraava juttu onkin, että me tehdään näille käsinukeille tietenkin ne silmät ja nenät. Mutta meidän pitää tietenkin ensin tietää, että mikä se meidän käsinukke on. Mutta mä voisin näyttää tähän mun omaan ensin. Mulla on tämmönen kangastussi ja sitten mä piirrän tänne vaikka silmät. Mä voisin tälle tehdä. Tää on vauva, niin tälle tämmöset roosun kaulaan. Noin. Sitten siihen napit. Hieno. Sillä on napitkin. Nyt täällä meidän teatterissa tulee vierailemaan metsän eläimiä, mutta mitäs eläimiä sieltä oikein tulee? Kuka haluaisi tulla vaikka sammakoksi? No melkein kaikki. No isoisä olisi kyllä aikamoinen jättisammakko. Roosa, tuutko sä sammakoksi? Ja sä voit hypätä tuohon noin. Hyvä. Ja tehdäänpäs Roosasta sitten vihreä sammakko. Noin. Nyt meillä on Roosa sammakko. Terve. Ja sitten me tarvitaan vielä eläin. Kuka haluaisi tulla vaikka oravaksi? No Emilia, hyppääpä sinne sammakon viereen. Ja mikäs sillä oravalla on pitkä? Mikäs tää on? Häntä. Laitetaanpa se. Pidäpä Emilia tosta hännästä kiinni. Laitetaan se tähän. Näin. Hyvä. Noin, aika muhkee häntä. Sä voit pitää sitä hännästä kiinni. Noin, että se pysyy pystyssä. Ja sitten oravalla on tietenkin pienet korvat. Mutta sitten tämän sammakon ja oravan kaverina on vielä yksi eläin, nimittäin jänis. No kuka haluaisi tulla jänikseksi? No Lotta, hyppääpässä tänne jänikseksi. Hops! Noin. Ja mitkä sillä jäniksellä on pitkät? Korvat. No korvat. Ja täältä Lotta tulee. Noi. Nyt meillä on siinä jänis. Mutta mikäs tämä on? Olisiko tää napa? Ei, tää on se jäniksen häntä ja laitetaan se tuonne pyllyn päälle. Siellä on hieno häntä. Nyt meillä on täällä sammakko, orava ja jänis. Ja tiedättekö mitä, tää on niin tuttu laululeikki, että te siellä kotonakin saatte tulla mukaan.
ja me täällä ja kaikki nallet. Ja ensin lauletaan vaikka tuosta jäniksestä ja sen pitkistä korvista. Jäänöllä on pitkät korvat ja pöperöpää. Jäänöllä on pitkät korvat ja pöperöpää. Pistää päänsä piiloon, luulee ettei nää. Susi hukkaa tietä, hän hypykkää. Pistää päänsä piiloon, luulee ettei nää. Susi hukkaa tietä, hän hypykkää. Sitten on meidän orava. Oravalla veitikalla hieno häntä on. Oravalla veitikalla hieno häntä on. Oksallansa istuu, jotain nakertaa. Puolet pistää piiloon suuren kiven taa. Oksallansa istuu, jotain nakertaa. Puolet pistää piiloon suuren kiven taa. Sitten meidän sammakot. Hypitään korkealle. Sammakko tuo pitkä sääri loikkaa hypähtää. Sammakko tuo pitkä sääri loikkaa hypähtää. Lätäkissä vaahtuu, vesi loiskahtaa. Samassa se hyppää, kaisikoiden taa. Lätäkissä vaahtuu, vesi loiskahtaa. Samassa se hyppää, kaisikoiden taa. Nyt Roosa sammakko näytä miten korkealle hyppää, kokeilepa. Mutta mihinkäs se Roosa sammakko hyppäs? Veteen. No veteen. Nyt me tehdäänkin niin, että jokainen näistä lapsista saa tulla täältä Nukketeatteriluukusta näyttämään sen oman käsinukkensa ja esittelemään, mikä käsinukke sieltä tuli. Ja kuka sieltä tulee ensimmäisenä? Emilia, kerroppas, mikä sun käsinukke on? Kukkaisniito. Kukkaisneito. Kuinka tommonen kukkaisneito liikkuu, näytäpäs meille. Kuinka se kävelee siinä? Oi ku hieno. Aina kiire. Mutta sitten mikäs käsinukke tulee seuraavana? Nyt nallet jännityksellä odottaa. Tulee Lotan käsinukke. Mikäs se on? Keiju. Keiju. Mikäs Keiju sitten sieltä tuli? Terve meidän Minttu. Nostaksä näin siihen ylös? Mikä tää iso pyöreä on? Tämä näin. Mikä se on? Onko se napa? Hieno iso napa. Onko sulla napa? Onko? Hei hei! Ja sitten mikäs käsinukke tulee seuraavana? No hyvää päivää. Mimmi sieltä tuli. Kerroppa sun käsinukesta. Nalle. Se on Nalle. Missä sun Nalle asustaa? Metsässä. Missä päin siellä metsässä? Metsän keskellä. Hei hei. Ja vieläkös, no sieltä tuli niin iloisen värinen käsinukke. Ja Roosa, kerroppas sun käsinukesta, mikä sen nimi on? Prinsessa. Osaisiko prinsessa tanssia? Kokeilepas. Se tanssii ja tanssii ja tanssii ja heilu. Hieno, kiitos Roosa. Terve. Teatterissa on kaikenlaisia jänniä hahmoja. Siellä voi asustaa vaikka keisari. Ja nyt mä voin näyttää yhden jännän leikin meidän omilla pikkusormilla, että missä se keisari voisi asustaa. Ja se menee näin. Keisari kiertää taloa, keisari kiertää taloa, katsoo ikkunasta, katsoo akkunasta, kuulostelee, kuulostelee, pyyhkii varpaansa, painaa nappia piip ja astuu sisään. Laitetaanko kaikkien keisarit kiertämään? Ja Nalletkin isoisä ja isänalle valmiina. Ja sitten lähtee täältä leuasta. Keisari kiertää taloa, keisari kiertää taloa.
katsoo, ikkunasta katsoo, akkunasta kuulostelee, kuulostelee, pyyhkii jalkansa, painaa nappia piip ja astuu sisään. Hei ho, me lauletaan, jälleen kun taas tavataan. Hei ho, se tarkoittaa on hauska nähdä taas. Hei ho, ja Hassan haa, kieltä Nalle ja naurattaa. Hei ho, ja Tiktikkaa on hauska nähdä taas. Titi Nalle, Titi tallustaa. Mennään kaikki katsomaan Titi maailmaan. Nalle perhe tässä on, Nalle perhe vallaton. Talossansa asuilee, hunajaista elämästä maistelee. Nalle perhe tässä on, Nalle perhe vallaton. Talossansa asuilee, hunajaista elämästä maistelee. Tänään me ollaan lähdössä viidakkoon retkelle ja mitkäs nallet meille tulee mukaan retkelle? Ketäs nalleja tässä on? Isän alle ja isoisän alle. Isän alle ja isoisän alle, kyllä. Ne pääsee meidän mukaan sinne viidakkoon. Ja mitäs eläimiä siellä voisi olla? Mitäs eläimiä on viidakossa? Leijonia. No leijonia, mitäs muita sieltä löytyy? Kaluja. Ja sitten viidakkoon lähtee tietenkin meidän Lotta Norsu. Mutta siellä on myös paljon muita eläimiä. Ja täältä on lähdössä tietenkin tämmönen karhu, jonka nimi on Mimmi. Ja Mimmille laitetaan, laitetaanko ihan vihreä nenä? Voiko karhulla olla vihreä nenä? Joo. Ainakin semmoisella satukarhulla. Mikäs karhulla on myös? Minttukarhu. Niin laitetaan sille täältä semmoiset noin hienot. Voiko karhulla olla punaiset viikset? Joo. Voi. Sitten tässä meillä on Emilia. Ja mikäs eläin sä oletkaan? Leijona. Leijona. 2 leijonaa. On 2 leijonaa lähdössä ja laitetaan tälle leijonallekin. Sillä on tietenkin kanssa semmoiset viikset, eikös olekin? Joo. Noin. Meidän Emilia. Leijona. Oho, aika hienot viikset. Mutta sitten meidän, tuleksä tähän näin, meidän pikku minttukarhu on täällä. Ja eikös minttukarhukin tarvi viikset? Laitetaanko? Laitetaan sulle. Noin. Kutittaako? Kutittaako? Noin. Ja sitten vielä tänne. Näin. Näin. Nyt meidän minttukarhukin on valmiina lähtemään sinne viidakkoon. Ollaanko valmiina kaikin? Ei, Mintulla ei ole vihreätä nenää. No, laitetaan Mintulle vielä vihreä nenä. Molemmathan on karhuja. Kyllä, sä oot siinä ihan oikeassa laite. Kutittaako? Pieni nenä. Oho. Tää karhu on kyllä tainnut käydä siellä hunajavarastolla, kun on niin nenä keltaisen vihreänä. Sinne viidakkoon on niin pitkä matka, että sen takia me otettiin nämä meidän ratsut, että me lähdetään sinne ratsastaen. Hevosen mä omistan, niin ihanan ja ruskean. Siitä hoivan hellin, mitä lempeämmin, ruunikollain ratsastan. Hopoti-kopoti-kops, hepo kiipeäkään, lopoti-kopoti-kopsaan mä ratsastaa. Hopoti-kopoti-kops, hiekka pöllyää, lopoti-kopoti-kops, matka taakse jää. Sukat silloin valmiit.
valkoiset, niin hulmuavat harjakset. Esteen yli loikkaa, välillä se laukkaa, ruunikollain ratsastaa. Hopati-kopati-kops, hepo kiitää vaan, lopati-kopati-kops, saamme ratsastaa. Hopati-kopati-kops, hiekka pöllyyää, lopati-kopati-kops, matka taakse jää. Hevosta mä päivittäin, ulkoilutan hoidan näin. Juoksutan ja harjaan, rutistan ja paijaan, ruunikollain ratsastaan. Hopati-kopati-kops, hepo kiitää vaan, lopati-kopati-kops, saan mä ratsastaa. Hopati-kopati-kops, hiekka pöllyyää, lopati-kopati-kops, matka taakse jää. Hopati-kopati-kops, hepo kiitää vaan, lopati-kopati-kops, saan mä ratsastaa. Hopati-kopati-kops, hiekka pöllyyää, lopati-kopati-kops, matka taakse jää. Viidakossa alku asuttaa, savimajojansa rakentaa. Mikä tuolta tänne taapertaa, hiipi hiljaa näkyy varjo vaan. Elefantit tassullansa viidakossa pöllistää, talustelee heinikossa, somupilvi taakse jää. Viidakossa alku asukkaat, savimajojansa rakentaa. Mikä tuolta tänne taapertaa, hiipi hiljaa näkyy varjon vaan. Leijonat nuo hiiviskelee, pikkulinnut säikähtää, ison tassun raskas jälki ainoastaan save jää. Viidakossa alku asukkaat, savimajojansa rakentaa. Mikä tuolta tänne taapertaa, hiipi hiljaa näkyy varjon vaan. Krokotiili luikertelee virran rantavedessä, naskuttelee hampaitansa, iso pyrstö pystyssä. Viidakossa alku asukkaat, savimajojansa rakentaa. Mikä tuolta tänne taapertaa, hiipi hiljaa näkyy varjon vaan. Simpassit nuo taapertavat pitkin poikki tannerta, pitkät tassut rapsuttavat pikkuisia kirppuja. Minkäs eläimen isänalle ja isoisänalle on löytänyt sieltä viidakosta? Käärme. No käärme, ja tää onkin aika jättikäärme. Mutta hei, tää ei oo varmaan, me voitais vähän, tää on semmonen satukäärme, niin vaikka värittää tätä. Et siitä tulisi meidän ihan oma käärme, vai mitä Nallet? Hyvä. Otappa Emilia ja Lotta sinne päin värejä, ja sitten tässä on teille. Mä en pysty värittämään. Mitkäs täällä on? Kieli. No käärmeen kieli. No niin, alkakaas värittää. Mä isä ja isoisän Allen kanssa katsotaan, että minkälainen jättikäärme sieltä viidakosta oikein löytyi. Siellä tulee. Voiko siitä tehdä kuvioita? Totta kai. Minkälaisia käärmeitä te olette nähnyt? En mä oo nähnyt yhtään käärmettä. Minkälaisia käärmeitä on? No kaikenlaisia. Onko Suomessa näin isoja käärmeitä? Ei, mä oon nähnyt kyllä 2 liskua Joo. samalla kertaa. Mutta ei Suomessa onneksi, ei siellä hirsimetsässäkään onneksi tämmöisiä jättikäärmeitä. Suomessa on kyykäärme ja sitten on rantakäärme. Joo. Isken kenen päältä on joskus mennyt rantakäärme, kun me oltiin rannalla. Ihan tosi.
Lähtikö se takaisin uimaan? Sitten. No niin, se tuli vaan morjestamaan sun isää. Hieno käärme tulee. Mutta tämmöisiä jättikäärmeitä on kyllä siellä viidakossa ihan oikeesti. Kaipa. Näitä ei täällä. Ja niillä on vaikka mitä eriskummallisempia. Niillä on viiruja ja pilkkuja ja... Ympyröitä. Niin on ympyröitä ja semmoista sahalaitasta. Ja nyt täällä on jo käärmeellä näin ihanat isot silmätkin. Tuleepas hieno. Aika hassun näköinen käärme. Monia väreitä. Miksi ei tätä tehty valkoiseksi? Niin, mutta jos on semmoinen iloisen värinen käärme. Nyt me saatiin semmoinen oma kaveri. Me voidaan se laittaa tuohon. Voisiko isän alle olla hyvä Onko tuossa tää yläaulassa? nukutettu? Joo, mitä? Onko tää nukutettu? No se vois nukkua siinä. Tai sit se tykkää tää käärme, että sitä rapsuttaa täältä näin. Sydällä. Niin. No sitten rapsutetaankin tästä pilven kohdalta, mistä on jo väritetty. Näyttäkääpäs, ottakaapas pyllyt vähän kauemmas. Katsotaas miltä meidän käärme. Oi nyt! Nyt se nousee sieltä lattiasta. Ei vielä. Täältä näin ja se menee. Se on ihan kiltti käärme. Mikäs tää käärmeen nimi olisi? No terve pikkukarhu. Monimuoto. Mikä? Monimuoto. Monimuoto. Monimuoto tai mikä? Kerro vaan, Roosa. Kuka? Sanoiko sä Kaspar? No se voisi olla vaikka Kaspar käärme. Vaikka. Voi miten hieno. Siitä tuli meidän uusi ystävä. Sitten joku kerta viedään se takaisin sinne viidakkoon vai mitä isä ja isoisä? Sitten piirrettynä. Niin me tunnistetaan se näistä. Niin. Ja Ellei joku on tehnyt siihen mitään muuta. sitten kun me mennään uudestaan viidakkoon, niin sitten me nähdään, kun se tulee siellä meitä joskus vastaan, että hei, tuohan oli se tuttu käärme, joka Niin, me mutta jos tehtiin. se on muuttunut, niin me tunnetaan se silti, mutta joku on silloin muuttanut sen. Niin. Hieno on meidän jättiläiskäärme. Näytäpäs Emilia, kuinka se käärmeen häntä heiluu. Sieltä se heiluttaa. Nyt me voitais nostaa. Nostaako sä Emilia sieltä päästä? Kokeillaan yhdessä, miten me saadaan. Mä väritän nämä reunukset. No väritä vielä reunus. Sitten ota säkin Lotta sieltä käärmeen hännästä kiinni ja nostetaan se tähän. Ottakaa kaikki teidän pikkutassoilla. Mä tein 2 pientä sydäntä ja 1 pilven ja ison sydämen. Noi, antaa olla tässä lattialla ja kokeillaan miten se nallet ihmettelee, kun nyt meidän käärme on näin. Kuinka se kulkee? Kuinkas muuten käärme ääntelee? Kokeillaan yhdessä, saadaan oikein jättiläiskäärmeen jättiläisääni. Nyt me ripustetaan tämä meidän jättiläiskäärme tänne kotiviidakkoon. Onkohan sen hyvä olla siinä nyt? Sitten se on täällä meitä odottamassa, kun me tullaan seuraavan kerran tänne viidakkoon. Vai mitä? Ja nähdään, onko kukaan tehnyt siihen enää hienoja muotoja tai piirtänyt. Näin on. Mennään sinne syvemmälle viidakkoon. Tänne, mitä täällä on? Meillä oli äsken kaverina melkein viidakon suurin jättiläiskäärme, mutta kukas tietää, mikä on maailman pienin eläin? Kirppu. No kirppu. Ja sitten tassut valmiiksi kaikilla. Kirppu tule esiin sieltä, ethän meitä pelkää. Annat meille hyvää mieltä, rapsutappa selkää. Ensin kuuluu ininä, sitten pelkkä pininä. Rips, raps,
Nyt tulee koko joukko, kirppu tulee esi sieltä. Ethän meitä pelkää, annat meille hyvää mieltä. Rapsu tappa selkää, ensin kuuluu ininä, sitten pelkkä pininä. Rips, raps, nyt tulee koko joukko, kirppu tulee esi sieltä. Ethän meitä pelkää, annat meille hyvää mieltä. Rapsu tappa selkää, ensin kuuluu ininä, sitten pelkkä pininä. Rips, raps, nyt tulee koko joukko, kirppu tulee esi sieltä. Ethän meitä pelkää, annat meille hyvää mieltä. Rapsu tappa selkää, ensin kuuluu ininä, sitten pelkkä pininä. Rips, raps, nyt tulee koko piu!